Varkaat panivat asiakkaita suurissa tavarateattereissa, elokuvataloissa, toreilla ja huutokaupoissa. Asialla on aisa hyvin järjestäytynyt poliisilo. Alkuperäispanos! Passa! Mitä sanot, Milu? Maksan siitä 100 sen. Sen etsimme salavarasta. Tasku. Siis lompakoni se on varastettu. Vittu, se salavaras. Saas! Mitä? Pirska! Joo. No täsmälleen niin. Missä si? Minä Rorja Survon ja... Kuka siis? DuPont. Eikä siellä olittekin? Sininen koira. Katso! Tässä on esinahkari, ritari. Sukuunhan sitä on tultu. Arvasin sen. Ajatella, minun laivani on jo kadonnut. Ja kuinka ollakaan minun laivani on jo kadonnut. Ilmoitus sut on tehtävä oikein. Hei! Älä DuPont, missä olen? Täällä DuPont tuli jo alas. Salas. Poliisilo. Auttaisi suuresti, jos muistaisitte joitakin tuntomerkkejä. Odottakas. Musta tukka, pienet mustat viikset. Ihan vitu jepa. Käsittämätön I was gonna clean my room until I got high. Johan nyt mikä sas? Onpas se, kuule nyt mennään meille. Joo. Siis valosta tulevia loistavia kapteeni. Mitäs mongerusta se tämä nyt sitten on? Non.